Folgt euren lieblichen Kriegen von Nordreich bis Maus, kämpfen Helden gegen Monster und messen sich so gern mit den Olympiern. An die 5 Leute sind wahr. Und ich war's beim Steak, Dritter blicken auf uns hinab. Wir steuern und beschützen den Kosmos vor Gefahren. Der Adex geht nach Matta, doch Pallas hält den Kriegsgott in Schach. Zwar ist Barcelona. Hyvää huomenta. Tänään ollaan Palermossa, mikä on Sisilian pääkaupunki. Ja täällä ollaan nyt 3. vai 4. päivää, 3 yötä siis oltu. Ja Cataniasta tultiin. Cataniasta tänne oli matkaa noin 3 tuntia bussilla. Ja se on itse asiassa kaikista nopein ja kätevin matkustusmuoto, jos meinaa näiden 2 kaupungin välillä liikkua ja vissiin niin kuin ylipäätänsä ympäri saarta. Sää on aivan crazy verrattuna Cataniaan ja se on aika hullua, miten iso se ero voi olla, jos mietitään, että välimatkaa on kuitenkin vaan niin kuin 2-3 tunnin ajomatkan verran. Ja lämpötila on siis suurin piirtein sama, mutta tämä ilmankosteus on jotain aivan älytöntä. Että siinä mielessä hermostuttaa aika paljon kyllä tämä tämän päivän haaste. Että miten mä tuun tämän ilmankosteuden kanssa pärjäämään, koska se Catanian haastekin oli jo aika hurja ja otti aika kovelle jo se 6 tunnin auringon pahteessa ja paisteessa oleminen, niin nyt sitten kun tähän yhtälöön lisätään tämä jäätävä ilmankosteus, mulla on kyllä onneksi pelastuksena tällainen mini-tuuletin ja tästä on ollut itse asiassa aika paljon apua tähän mennessä, erityisesti siis täällä Palermossa. Tämä majoitus, missä olen, niin täällä on kyllä tuolla huoneissa ilmastointi, mutta ei sitten näissä yleisissä tiloissa. Että nyttenkin, ei nyt ehkä tästä videolta vielä näy, mutta kyllä tässä nytkin jo hikoilen kuin niin pieni sika. Ai kauheeta. Palermo on selkeästi enemmän turisteille ja täällä on myös ihan älyttömästi paljon enemmän porukkaa ja ruuhkaa ja kiirettä ja on myös kalliimpi. Et hintataso on huokeampi kuin Cataniassa. Myös jotenkin se yleinen ilmapiiri on semmoinen enemmän kiireen tuntua, mutta toisaalta tämä on myös isompi kaupunki ja infrastruktuuri on kehittyneempi. Ja sen huomaa muun muassa julkisesta liikenteestä, mikä toimii ihan huomattavasti paljon paremmin kuin Cataniassa. Ja sanotaanko näin, että ei yhtään hermostuta niin paljon ottaa bussia jonnekin paikkaan X täällä Palermossa versus Cataniassa, koska Cataniassa ei tosiaankaan tiennyt niistä busseista, että milloin ne tulee ja minne ne menee ja koska tulee seuraava. Että se oli jotenkin todella hämmentävää ja sekavaa. Mutta täällä Palermossa kyllä toistaiseksi muutamat bussit, mitä olen tässä viime päivien aikana ottanut, niin toimii todella hyvin, kulkee noin 5 tai 10 minuutin välein ja noudattaa aikataulua. Myös se lippujen osto on hyvin paljon selkeämpää, että joko niissä busseissa on sellainen ikään kuin konduktööri siellä myymässä niitä lippuja, tai sitten ne voi etukäteen ostaa noista tupakkakioskeista. Cataniassa tämä ei todellakaan ollut ihan yhtä selkeää ja oli vähän jännää, että mikä lippu pitää ostaa mihinkäkin bussiin ja mistähän niitä oikein sitten saa. Yes, mutta eikö meidän olisi aika mennä päivän agendaan? Kello on nyt, mitä tämä näyttää, 10.50 ja voitaisiin aloittaa päivän haaste. Activating AI. The 3 Sense Hunt. At the beginning of the day, choose 3 senses. During the day, find a powerful experience or place related to each sense. Document each discovery, photo, recording, short video clip. In the evening, assemble a sensory collage of your discoveries. An atmospheric video, a tape combining sounds or other visual content. Time limit, 6 hours. AI helps.
3. Joo. No nyt kyllä pistit taas pahan. Valitse 3 aistia. Mitäs aisteja ihmisellä on? Haju, tunto, kuulo, näkö. Haju, tunto, kuulo, näkö, maku. Ja sitten tietysti kuuluisa 6. aisti. Mutta se nyt ei vissiin ole ihan virallinen, niin jätetään se pois näistä laskuista. No, koska ollaan Italiassa, niin makuaistihan olisi niin kuin ihan ilmeinen, mutta se on kyllä mun mielestä ihan liian helppo, koska sitä ruokaa ja kulinaristisia elämyksiä on tarjolla paljon erilaisia ja ympäriinsä, niin ei ainakaan valita sitä, koska halutaan kuitenkin haastaa itseämme ja mennä sinne mukavuusalueenkin ulkopuolelle, että makuaistihan nyt lähinnä hoitaisi silleesti, että kävellään vaan johonkin ja maistetaan jotain ja ullelaa, se oli siinä. Ei niin, mutta ainakin haju me valitaan. Ja hajuaistihan on ihmisellä siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen, että olikohan se niin, että noin 80% ihmisistä muistaa niin kuin hajun tai tuoksun perusteella jonkin muiston, tai että se jää niille hyvin mieleenpainuvasti mieleen, niin pelkästään niin kuin sen haju- tai tuoksukokemuksen perusteella. Ja hajuhan on itse asiassa ihmisen niin sanotusti suoraviivaisin ja voimallisin aisti. Ja se johtuu siitä, että kun ihminen haistaa nenällään, niin sitten nämä haju- ja tuoksuaineet kulkeutuu täältä suoraan aivoihin ilman minkäänlaista niin sanotusti filtteriä siellä välissä. Ja sen takia se kokemus on niin voimallinen. Ja kyllä ehdottomasti mulla tulee montakin tällaista tavallaan tuoksu-hajuperusteista muistoa mieleen. Ja sitten jos myöhemmin haistaa sen saman uudelleen, niin välittömästi palaa ajatuksissaan takaisin siihen hetkeen, missä sen hajun silloin haistoi. Toisena aistina voitaisiin valita kuulo, eli näillä kavereilla aistittavat ärsykkeet. Ja kuuloaistiinkin, ihan niin kuin hajuaistiinkin, liittyy näitä meidän tunne- ja muistokokemuksiamme voimistavia vaikutuksia. Ja niillä kuuloaistillakin voidaan vaikuttaa siihen, miten jokin niin kuin tilanne koetaan. Että koetaanko se niin kuin positiivisena vai negatiivisena. Ja vaikka musiikilla on luonnollisesti hyvin iso vaikutus siihen, että minkälaisia muistoja me muun muassa koetaan. Ja mainoksissakin, kun käytetään paljon musiikkia, niin ne auttaa tekemään niistä mainoksista ja brändeistä paljon tunnistettavampia ja just mieleenpainuvampia. Ja sitten kun se melodia jää jotenkin ihmiselle mieleen, ja varsinkin toistuvasti, jos ihminen kuulee sen, niin sitten myöhemmin, kun tämä tulee uudestaan, niin ihminen tunnistaa sen välittömästi, että ai niin, no, että tämä oli tämä juttu. Ja varmasti jokaisella on siis omakohtaisia kokemuksia siitä, että mitenkä musiikilla niin kun pystyy voimistamaan niitä tunnekokemuksia ja miten musiikin kautta pystyy tuntemaan paljon tunteita. Ja tämä liittyy ihan suoraan siihen, että musiikilla on ominaisuus, että se aivoissa on sellainen niin kutsuttu palkintoalue, ja musiikilla voidaan sitten aktivoida näitä palkintoalueita. En tiedä, että minkälaisia kuuloaistimuksia täältä Palermosta voisi sitten löytyä, mitä se voisi oikein olla. Sitten me valitaan meidän 3. aisti, number 3. Ja nyt tällä kertaa voisimme valita näön, eli näillä kavereilla aistittavat ärsykkeet. Ja mitähän se voisi sitten olla, että mikä sitä näköaistia hivelisi täällä Palermossa. Ihminenhän ihan luontaisesti viehättyy tällaisista kauniista asioista ja asiat, joissa muun muassa niin kuin värien soinnutus on sopusoinnussa, niin ihmiset kokee ne puoleensa vetävinä.
Ja silläpä esimerkiksi kaupungit, joissa se arkkitehtuuri on hyvin kaunista ja tarkkaan harkittua ja harmonista ja näin, niin ihmiset kokee ne matkakohteet paljon niin kuin viehättävämpinä versus sitten, jos on vaikka tällainen hyvin teollinen matkakohde niin ikään, niin näitä, tai kaupunki, niin näitä harvemmin kehutaan siitä, että miten henkeä salpaavan upeita ja kauniita ne ovat. Mutta hei, lähdetään suorittaa apua. Toivottavasti mulla on edes paristoa riittävästi jäljellä. Ja selviää tästä päivästä. Täytyy kyllä yrittää ottaa silleen iisisti ja pysähtyä ilmastoituihin paikkoihin riittävän usein ja sitten ottaa taas jotain kylmää juotavaa. Eilen muun muassa maistoin ihanaa tällaista jäälattea ja se oli kyllä niin täydellinen tällaiseen kosteeseen hellekeliin. Voisi ehkä puhua jopa niin kuin tropiikista. Yes, mutta 6 tuntia aikaa suorittaa tuttuun tapaan ja maksimissaan 3 tekoälyvihjettä avustusta saan käyttää sitten tässä matkan varrella. Wish me luck! Tuossa kun otin haasteen vastaan ja lopetin kuvaamisen, niin sitten brasilialainen tyttö tuli multa kysymään, että mitä mä oikein teen ja mitä mä oikein kuvaan. Ja sitten mä kerroin hänelle tästä päivän haasteesta, jonka sain. Niin hän tietysti heti innostui ja alkoi miettimään, että no mistä mä löytäisin niin kuin kiinnostavia näihin valittuihin aisteihin liittyviä juttuja ja elementtejä. Niin hän sitten kertoi mulle, me ollaan nytten täällä näin. Hän kertoi mulle, että olisi tällainen Mercato Ballaro, mikä on hyvin tällainen kaoottinen niin kuin kauppatori, mistä löytyy vähän kaiken näköistä ja että sieltä löytyisi ainakin kaiken näköisiä hajuja ja ihan varmasti kaiken näköisiä ääniäkin. Niin tämä voisi hyvinkin olla nyt meidän ensimmäinen, mihinkä lähdetään suuntaamaan. Ja koska on niin kuuma päivä, niin ehdottomasti otamme sinne bussin. Kävellen menisi 0,5 tuntia ja bussilla menee noin 25 minuuttia, mutta säästetään itsemme nyt kävelyltä. Niin lähdetään tonne kävelee bussille ja napataan tuosta 101 ja sillä päästäänkin melkein tuohon viereen. Siis aivan jäätävä lämpö. On tällä aurinkoisella kadun puolella, niin pakko kyllä mennä tonne varjosalle puolelle. Ei tästä tuu muuten yhtään mitään. No niin, tuolta kioskilta pitäisi saada ostettua lippu. Hello. Can I get one ordinary ticket, the 90-minute one? Okay, thank you. No niin, nyt meillä on meidän bussilippu ja tämähän oli siis tosiaan halvempi kuin että olisi ostanut siltä bussikonduktööriltä. Nyt maksoi 1,40, mutta bussikonduktööriltä jos ostaa, niin se on €80. Lähdetään pysäkille.
Sieltä tulee bussi. Siis voi ihan paska. Menin vahingossa oman pysäkin ohi. Haaveilin liikaa ja keskityin liikaa puhelimella naputtelemiseen. Mutta vissi ei onneksi ole pitkiä nämä pysäkin välit ja taisin mennä 1 vai 2 pysäkkiä liian pitkälle. Niin ei kun vaan tassua toisen eteen ja oi, oh my god. Hyvin alkaa. No niin, nyt ollaan selkeästi saavuttu perille. Ja sitten ei kun vaan aistit auki ja valmiiksi ja herkiksi ja lähdetään kattoo ja kiertää. Samoja chikitan banaaneja kuin lähikaupassa. Kalan haju on kyllä huumaava, mutta ei se nyt varsinaisesti ole semmonen mikä toisi niin kuin muistikuvia juurikin täältä paikasta. Niin jatketaan. Brasilialainen tyttö mainitsi, että täällä on aika kaoottista ja joo, pitää kyllä aivan täysin paikkaansa. Ihan älyttömästi jengi joka puolella. Ostin eurolla mozzarellan, kun alkoi nälkä hiukaa tältä torilta. Niin, maistetaan tuoreeltaan altaasta uimasta. Melkein niin kuin kalaa olisi pyydystetty sieltä. Kyllä se maistuu aika paljon paremmalta kuin Suomesta kaupan hyllyltä euron mozzarella. Niin, italialaiselta torilta, sisilialaiselta torilta euron mozzarella. Suosittelen, tulkaa maistamaan. Siis värithän täällä on ihan upeita. Tää on ihan tällaista niinku loistetta ja roisketta ja räiskettä ja juhlaa vaan. Miten voisiko meidän ensimmäinen aistihavainto sitten mahdollisesti olla nämä kaikki ihanat värit täällä, mitä löytyy, koska näissä on niin upeat nämä värit, koska nämä tulee suurin osa ainakin niin läheltä, niin nämä on niin kuin tällaista aistia hiveleviä. Siis kattokaa nyt näitäkin. Herra jestas! Oi vitsi! Ja onnistuin tallaamaan jonkun tollasen, kahtoi tomaatti päälle. Siis itse rakastan aivan valtavasti kaikkia värejä. Ehkä tää mun paitakin saattaa kieliä jotain siitä. Ja en tiedä, aina miettinyt, että pitäisikö vaikka sitä pukeutumistyyliäkin vähän tavallaan laittaa sellaiseen aikuismaisempaan
suuntaa ne sellaiseen, en tiedä, old money style ja pukeutuu vaan vessiin ja veikeen ja pehmeisiin ja vaaleisiin väreihin, mutta ei, se ei ole koskaan tuntunut niin kuin omalta. Ja mulle kyllä se, että on niitä voimakkaita, värikkäitä värejä, niin ne puhuttelee mua ainakin vahvasti neuroesteettisesti. Ja sillä kyllä ehdottomasti tämä niin kuin näkövisuaalisuus, tämä värit, mitä me nyt nähtiin täällä, niin oli nyt se juttu ja tämän aistin nyt tämä havainto ja elementti. Käytetään tähän noita upeita kuvia, mitä napsastiin tuolta matkan varrelta. Se on kyllä ihan hyvä, että tästä paikasta ei näy mitään hikiläikkiä, koska niitä siis on aivan liimautunut tää paita muuhun kiinni. Täällä on niin kuuma ja kostee. Mut hei. Siis musta tuntuu, että tämä markkina tai tämä tori, että mä oon kävellyt tätä niin kuin ikuisuuden. Katoin siis Google Mapsista, niin 400 metriä olen kävellyt ja 400 metriä tää on ollut aivan yhtä tulitusta, kojuja joka puolella, silmän kantamattomia kauppiaita huutamassa, musapauhaa ihan täysillä ja siis mitä niin kuin kuuloaistiin tulee ja herkistymiseen, niin tuntuu, että kuuloaisti on aivan turta. Ärsykkeitä on ollut niin paljon, että tuntuu, että käy nyt aivan ylikierroksilla, eikä kestäisi enää yhtään niin kuin enempää meteliä, että joku sellainen rauhallinen paikka, missä kuuloaisti saisi nyt levätä, tekisi kyllä niin kuin enemmän kuin hyvää. Hajuja on toistaiseksi ollut vaan nyt niitä kalan hajuja ja niitä ei nyt lueta tähän. Jatketaan metsästystä. Meillä on kuitenkin haastetta tässä jäljellä vielä yli puolet, niin hyvin ehditään. Vakaista aikomuksista huolimatta oli kyllä pakko istua alas ottamaan juotavaa hetkeksi ennen kuin lähtee etsimään sitten sitä hiljaisempaa paikkaa, jossa se kuuloaisti saisi vähän niin kuin maadottua. Ja mikäs muukaan paikka tähän sitten valikoitui, kun tämmönen melkoisen meluisa, tällainen vähän niin kuin beer gardenin tyylinen paikka, mutta ainakin saa istua varjossa ja tässä käy edes pieni tuulen vire, mikä auttaa pikkusen laskea tätä. Ihan sairaan tarkoitus olisi suunnata sellainen läheiseen isompaan puistoon. Katsoin, että sinne on noin 8 minuutin kävelyt tässä, missä nyt on, niin ei ole mitenkään liian kaukana, että ihan sopiva matkan päässä. Niin. Puistossa on varmasti rauhallista ja hiljaista. Toki muutaman puiston ohi, kun on täällä kävellyt, niin heinäsirkat on pitänyt niin järkyttävää meteliä, että en tiedä, onko se peräti joku pahempi, kun ulkona huudatetaan musiikkia hirveällä volyymilla. Mennään ottaa siitä selvää, että minkälaisia kuulo- tai haju-aistielämyksiä sieltä voi löytyä. Eurolla tuoretta vettä
Ja että kukahan möisi. Oletteko koskaan nähneet, että kukaan möisi seissyttä vettä tai vanhaa vettä? Se on aina raikasta ja tuoretta. Aivan ihanaa. Tultiin tällaisen suihkulähteen, korkealle ampuvan suihkulähteen luokse. Ja koska se ampuu vettä niin korkealle, niin sitten se myös suihkuttaa sellaista hyvin hienojakoista pientä virkistävää vesipisaraa myös tänne vähän kauemmas. Tähän voisin kyllä nyt hetkeksi jäädä maadoittamaan kuuloaistiani ja nauttimaan tuosta veden solisevasta äänestä. Mulla olisi vähän sellainen kutina, että tästä saattaa tulla meidän kuuloaistin merkki nyt sitten tänään. Ai että tässähän on meillä ihan täydellinen paikka. Oi vitsi. Tähän näin. Ei ku hetkinen. Ei saatana. Tässä on joku muurahaispesä. Joo, eipäs jäädäkään tähän. Ajattelin, että tähän olisi tosiaan ihana jäädä tähän suihkulähteen juurelle, mutta täällä on siis muurahaisia aivan kaikkialla. Ei todellakaan kannata istua alas. Ja sitten jos oikein pysähtyy kuuntelemaan, niin täällä on joku ihan helvetin ärsyttävä. Mä en tiedä mikä toi on. Onko toi lintu? Vai joku helkkarin iso heinäsirkka? Varmaan kohta hyökkää mun kimppuun. Niin joo, käydään etsiä joku toinen lokaatio. Kuuma on. Siis tää on nyt kyllä sen verran jo erikoista. Tuntuu, että samaa ääntä, eläintä, ötökkää, kun ei edes tiedä mikä toi on, mikä ääntä pitää. Tää on niinku ympäriinsä täällä puistoa. Ei toi voi olla mikään heinäsirkka, toi on niin jättimäinen. Pitää niin jättimäistä ääntä. Niin mä käytän tähän nyt yhden AI-vihjeen ja kysyn tekoälyltä, että mikä tää voisi olla. Open AI. Täältä avataan. Okei, miten voin auttaa? Mites me oikein kysyttäis tää? Palermossa puistossa kuuluu todella kova linnun tai hyönteisen ääni, vähän niin kuin heinäsirkan ääni, mutta en ole varma kumpi sitä ääntä pitää. Osaisitko sanoa mikä eläin on kyseessä? Ääni on todella kova ja kuuluu palmupuiden latvasta. Välillä se lopettaa ääntelyn ja välillä se jatkaa. Okei. Todennäköisesti kyseessä on kaskas, eli
mikä ei heinäsirkka, ja siis ei ole heinäsirkka. Ääni on erittäin kova. Kaskaat voivat tuottaa jopa yli 100 desibelin ääntä ja se voi kantautua kauas. Ääni kuuluu palmupuiden latvasta. Kaskaat viihtyvät puiden latvuksissa ja istuvat usein lehdillä tai oksilla. Ääntely on ajoittaista. Kaskaat ääntelevät usein jaksoittain ja erityisesti lämpimällä säällä. Voivat välillä olla hiljaa. Ääni muistuttaa Oi, toivottavasti mulla on nyt kaskas korvassa. Ääni muistuttaa heinäsirkan siritystä, mutta on voimakkaampi ja rytmiltään erilainen, usein tasaisempi ja huriseva tai suriseva. Tää niin kun kuulostaa aivan oikealta. Hauska fakta. Italiassa kaskaan ääni on niin tyypillinen kesän ääni, että sitä pidetään suorastaan kesän tunnusmerkkinä. Ja joissain kulttuureissa sen ääni tuo mieleen laiskat, kuumat iltapäivät. Eli kaskas on tämä karsea, pelottava eläin, joka täällä nyt ääntelee ja toivottavasti ei hyökkää mun kimppuuni tuolta palmupuiden latvasta. Elikkä kyllä mä niin nyt merkitsisin, että tämä meidän niin kuuloaistin merkki, mikä nyt valitaan, niin se on ehdottomasti nyt sitten kaskas. Tämä oli mulle uutta tietoa. En ollut lukenut näistä kaskaista aikaisemmin. Ja siis tää on ihan järkyttävää, miten kova toi ääni oikeasti on. Ja koska tätä ei todellakaan kuule Suomessa, eikä tämä ole millään tavalla niin kuin normaali ääni ainakaan, niin kuin minkä itse tunnistaisin, niin tämä on nyt sitten Palermon ääniaistin, ei kun kuuloaistin merkki. Kaskas, yes. Nyt on kyllä oikeasti vaikeuksia miettiä tai keksiä, mikä voisi olla se Palermon, tai siis ei Palermon haju, mutta siis tämän AI-haasteen se hajuaistin, mikä nyt sitten merkitään, oli se sitten haju tai tuoksu. Toki olisi aika upeeta, että se olisi joku niin sanotusti Palermoon vahvasti yhdistettävä, niin kuin nämä muutkin, että niitä ei muualta välttämättä löytyisi. Niin mä koen, että nyt voisi olla sellainen hetki, että kysytään ihan tekoälyltä, että mikä, eli käytämme nyt yhden tekoälyvihjeen, että anna minulle 3 vaihtoehtoa, mitkä voisivat olla Palermon ominaistuoksuja tai ominaishajuja, mitä voisin etsiä. Käytetään toinen tekoälyvihje, tekoälyapu. Kerro minulle 3 vaihtoehtoa, joita voisin etsiä, jotka ovat Palermon ominaisia hajuja tai tuoksuja. No niin, nyt lähtee. Okei. Palermo on täynnä voimakkaita ja monikerroksisia tuoksuja, sekä viehättäviä että joskus jopa hämmentäviä. Tässä 3 ikonista tuoksua. Ballaron katuruokien savu ja mausteet. No, siellä me just käytiin ja kala siinä haisi ja päätin, että se ei nyt oikein tähän sovi. Sitten toisena on sitruunapuiden ja jasmiinin makea tuulahdus. Tuore sitrus, kevyt kukkaisuus, joskus hieman yrttinen vivahde. Se edustaa Sisilian lempeämpää ja luonnollista puolta ja voi yllättää keskellä kuumaa kivikaupunkia. Mä en tosiaan tiedä, mistä hitosta mä nyt löytäisin tähän hätään sitruunapuun. En ole tainnut yhtäkään nähdä täällä matkani varrella, tai sitten olen nähnyt, kun on autolla ohi ajettu. Viimeisenä 3. vaihtoehto, meren ja sataman suolainen, hieman rautainen tuoksu. Palermon satama-alueella, venesataman ympäristössä, merisuola, levä, metallinen sävy, joskus kalan haju. Mutta hyvällä säällä raikas ja voimistava.
muistuttaa Palermon sijainnista. Okei. Joo, kyllä tosta tekoälystä oli ehdottomasti nyt apua. Sitruuna, tai siis mua kiinnosti erityisesti nyt toi vaihtoehto 2. Se on tosiaan semmonen, mikä olisi hyvin sisilialainen juttu. Sitruuna, puiden tuoksu, jasmiini, kukkien tuoksu. Mietin vaan, että mistä mä nyt oikeasti repäsen tähän hätään jonkun sitruunapuun tai jasmiinikukkia. Musta tuntuu, että täytyy vaan jatkaa matkaa eteenpäin ja jos ei mutta, niin apua. No, kysytään sitten neuvoa jostain. Yksi mikä tuli mieleen, niin olisiko täällä tietysti jotain herkkukauppoja tai on täällä ihan jotain siis niin kuin, kukkakauppojakin tai siis tällaisia kasvimyymälöitä. Voisikohan niistä mahdollisesti löytyä jotain sisilialaisen sitruunan tuoksua? Golden fruits in the morning light, shining bright in the streets at night. Market songs and the sea winds call. Lemons, lemons enchant us all bitter. Hei, täällähän näyttää lupaavalta. Täällä on sitruunoita. Okei, näillä ei ollut sitruunoita. Oli kyllä kaikenlaista sitruunoihin viittaavaa, mutta ei ollutkaan oikeita sitruunoita tässä ulkopuolella. Ihan tällaisia oikeita leikkisitruunoita. Hups! Hands of farmers, roots in stone. Every lemon, a heart, a home. Dreams of fire, a burst of rain. Life is sour, let's speak the same. Bitter and sweet, the story's the same. Every lemon carries a name. Siis herran jumala, täällä on niin kuuma. Tai eihän se lämpötila tosiaan varmaan itsessään, mutta tää kaikki kosteus tähän päälle. Ei kyllä voi pitkään liikkua ilman, että tarvii heti pysähtyä. Siispä naisellisesti tällainen ihana, kylmä, medium tuoppi tähän väliin. Ja sitten täytyy kyllä kiiruhtaa löytämään se sitruunan tuoksu. Mietin, että mikähän tässä olisi nyt paras tapa edetä, että meneekö mä niin kuin sitten vaan putiikki kerrallaan, juoksen paniikissa, huudan vaan sitruunaa, että kenellä on sitruunaa, kenellä on sitruunaa, kenellä on sitruunaa tuoksua. Mutta mä olen ihan varma, että mä löydän vielä ajoissa totuuden lähteille, jos nyt niin haluaa asian ilmaista. Se oli niin hauska siinä ensimmäisessä haasteessakin se viimeinen merkki, tulen merkki, mikä tuli etsiä. Että etsin jotain aivan muuta, mutta löysinkin sitten, tai se mitä löydettiin, niin se oli itse asiassa enemmän kuin paikkaansa pitävä, symbolinen, ei niin kirjaimellinen. Tässähän saattaa tapahtua ihan samalla tavalla. Joo, täytyy äkkiä huitasta huiviin, että virkistyy tästä ja lähtee sitten sitruunametsälle. Thank you. Oh, it's okay. Thank you. Miss? What do you think, what is the nearest place I could find lemons? Like fresh lemons. Fresh lemons. You know, to, because I want, this might sound weird, I want to smell the lemons. Okay. So where do you think I could find some? Oh, the fruttivendolo. Okay. Fruttivendolo. Baby, you can go in Via Roma. Go down, go down, down. Oh, and yes, you're yes, in yes, Via I know. Roma. And you can find a little the supermarket. Yes. And you can buy the lemon. Oh, I know that, yeah. Okay, it's okay? Yes. Okay. Yes, no. we have a shop and we call Fruttivendolo. Fruttivendolo is
not there. As in the suburb of Palermo, you can Yes. find the fruttivendolo. You can find orange, lemon, everything, fruit, and ananas, everything about Palermo. And but at Lidl, you can find Yeah, the but the lemon. closest one. It's open. The Lidl is open all the day. Yes. Thank you so much. Oh, welcome. Okay, goodbye. Juu, elikkä siis usko tai älkää, niin kysyin paikalliselta, kuten tuossa juuri kuulitte, että mistä löydän missä voin käydä haistelemassa sitruunoita suoraan sanottuna. Ja vastaus oli, että Lidlistä. Niin mennään sinne nyt sitten. Lähin Lidl meillä löytyy 7 minuutin kävelyn päästä. Ei ole mitenkään paha matka. Ehditään sinne ihan hyvästi. Haastettahan meillä on noin puolisen tuntia tässä nyt sitten jäljellä. Jaha, täällä on koiran kakkaa kaduilla. Täytyy olla varovainen, ettei astu. Olipa jotenkin jännä tuossa ohimenevät ihmiset juuri keskusteli siitä, että niin kun muistot tuoksuista vois muuttua ajan myötä, että mieli voisi muokata niitä ihan kuin tämä olisi ollut kohtalon saattelemaa, että he olisi tienneet, että mulla on tällainen haaste meneillään ja juurikin tuoksua olen tässä metsästämässä viimeisinä hetkinä. Mutta onhan tämä nyt mielenkiintoista, että ajatellaan, että ihan niin kuin muutkin muistot, niin mieli saattaa tehdä sellaisia niin ikään valemuistoja, että joku olisi tapahtunut tietyllä tavalla, vaikka ei oikeasti ole. Ja kyllähän siinä vähemmästikin alkaa epäilee sitten omaa mieltänsä, että voiko siihen oikeasti enää luottaa ja mitä jos asiat ei ollutkaan niin kuin miten muistaa. Niin sama sitten noissa tuoksuissa, mutta toisaalta mehän elämme parhaan tietomme mukaan. Tässä matkan varrella olikin tällainen hedelmäkauppa. En tiedä varsinainen hedelmäkauppa, mutta joku tällainen marketin näköinen. Voisikohan sieltä löytyä sitruunoita, että mun ei tarvitsisi ihan välttämättä sinne Lidlille asti mennä. Käydään katsomassa. Limejä on. Ei näy kyllä sitruunoilta. Kyllä tässä pitää juosta sinne Lidliin joka tapauksessa. On 19 minuuttia aikaa jäljellä. Miten tää voikin taas mennä tälleen viime hetkille? Tää viimeisen merkin symbolin löytäminen. Mitähän se seuraava haaste mahtaa sitten antaa? Tuleeko sieltä taas 3 jotain, mitä täytyy etsiä? No, mutta joka tapauksessa nyt ei ole aikaa miettiä sitä, vaan nyt on aikaa miettiä ainoastaan, mistä löytyy sitruunoita. Siellä se on! Okei. Sitruunoita.
Papuja, tomaatteja, paprikoita, kurkkuja, banaaneita, saman värisiä. Siis eikö näillä ole sitruunoita? Fuck. Okei, tulin katsomaan uudemman kierroksen ja thank god, näillä on sitruunoita. Näitä ei nyt saa näistä pusseista pois, niin ei sitten auta muuta kuin vaan vähän hierastua. Siis, eikö se ole yleensä näissä sitrushedelmissä se kuori, mikä tuoksuu kaikista voimakkaimmin? Herra Jumala. Siis tässä on ero. Suomessa, jos menet haistelee sitruunoita kauppaa, niin ei ole mitään lähellekään. En nyt sano, että olen ihan hirveän usein käynyt haistelemassa sitruunoita Suomessa ruokakaupoissa, mutta kun kotiin niitä on ostanut ja niistä on sitten sitruunan kuoresta jotain ruokaa laittanut. Tosi sellainen makea, ei yhtään semmoinen kirpeä, todella lempeä. Et selkeästi on kyllä niin kuin lempeän Sisilian auringon alla kasvaneet. Aivan upea. Sisilialaiset sitruunat on nyt löydetty. Haaste on suoritettu ja jäljelle jäi noin 5 minuuttia. Ja siis apua, mikä käänne kyllä taas. Kyllä pikkusen meinasi tulla paniikki, kun niitä sitruunoita ei ensin näkynyt tai en tosiaankaan meinannut tunnistaa niitä. Suomessahan ne on ruokakaupoissa silleen irtotavarana, mutta tuolla ne oli niinku pusseissa ja osa oli silleen vähän vihreitäkin, kun Suomessa on tottunut siihen, että ne on ihan kirkkaan keltaisia jo valmiiksi. Ja siis mikä on todennäköisyys, että kun mä oon siellä Lidlissä haistelemassa niitä saakeli sitruunoita, niin sitten joku sisilialainen mamma tulee mun kanssa haistelemaan niitä ja hieroo niitä, että haista tätä, että tää on parempi, että tää tuoksuu ihanalta, että mitä sä oot näistä tekemässä. Ja siis taas menee kyllä kylmät väreet, että se kertoo siitä, että mitenkä tärkeitä ne sitruunat on sisilialaisille ja mitenkä sisilialaiset arvostaa niitä heidän sitruunoitaan, että ne on parhaita maailmassa. Ai että, niin täydellinen ja upea lopetus kyllä taas tällekin haasteelle. Ja missäs muuallakaan kuin Lidlissä, totta kai. Piti tulla Sisiliaan asti, että pääsee Lidliin haistelemaan sitruunoita. Hieno homma. Palermon haaste on nyt suoritettu ja kaikki 3 aistimerkkiä on nyt löydetty. Ja aamullahan me tosiaan valittiin
haju, kuulo ja näkö. Ja näihin nyt sitten kertauksena vielä, eli ensin käytiin siellä torilla ja sieltä löydettiin tämä visuaalinen merkki, eli näköaistin merkki. Ja se oli nämä kaikki värit, ihanat värit, mitä siellä vihannesten ja hedelmien kautta sitten nähtiin ja niin kuin heräsivät oikein eloon. Toinen meillä oli sitten siellä puistossa, kun käytiin. Ei ollut, tuli vähän sattuman kautta tosiaan tämä havainto. Ja se oli tämä kuuloaistille sitten merkattu kaskas. Toivottavasti muistan tämän oikein. Ja hieman ehkä pelon sekaisin tuntein jään odottamaan seuraavaa kohtaamista kaskasin kanssa. Ja sitten kolmashan meillä oli tämä haju. Ja tässä lähdettiin sitten metsästämään niitä sisilialaisia sitruunoita. Ja niitäpä päädyttiinkin sitten sinne Lidlin Sicilian Lidlin heavy-osastolle haistelemaan. Ja niinhän siinä sitten muutkin sisilialaiset innostuivat mun kanssa haistelemaan niitä sitruunoita. Se oli aika jotenkin upea hetki. Ja voin siis vannoa, että nämä ei ole ollut mitään ennalta sovittuja. Että aivan täysin tuulesta temmattuja yllätyksiä itsellenikin. Ja sehän se onkin näissä haasteissa se kauneus, että mitä vaan voi tapahtua, kun näitä lähdetään sitten suorittamaan. Ja minäkään en tiedä, että mitä se päivä sitten tuo tullessaan. Ja se, miten varsinaisesti voidaanko puhua, että nämä haastoivat, mutta tämä oli enemmän sellainen erinomainen muistutus siitä, kuinka tärkeää olisi aina vaan pysähtyä siihen hetkeen ja oikein reflektoida ja miettiä ja nauttia sitä, että mitä just sillä hetkellä tapahtuu, mitä sä niin kuin jokaisella aistillasi havainnoit, että juurikin mitä sä näet, mitä sä kuulet. Jos esimerkiksi suljet sun näköaistin pois ja keskityt vaan siihen, että mitä sä kuulet, voitko kuulla jotain erilaista kuin mitä et ehkä kuulisi, jos näköaisti olisi aktiivisena, koska kuitenkin, jos käytät aktiivisesti kaikkia aisteja yhtä aikaa, niin onhan se aina sitten siltä toiselta aistilta ikään kuin vähän pois. Ja no sehän nyt on tietysti ymmärrettävää, että ei niin kuin voi vaan aktivoida yhtä aistia ja sitten niin kuin sulkea kaikkia muita aisteja pois. Että kyllä siellä esimerkiksi vaikka tuntoaisti ja kuuloaisti on aina läsnä. Musta oli aivan ihanaa käydä siellä torilla tänään. Mä tykkään muutenkin käydä tuollaisilla kauppatoreilla ja marketeilla vähän ihmettelemässä ja pyörimässä, koska siellä on monesti niin paljon kaikkea erilaista, mitä et normaalisti näkisi. Plus, että siellä monesti näkee tai saa ison annoksen sitä paikallista kulttuuria. Ja se on, mistä ehdottomasti tykkään, että niin pääsee näiden haasteiden kautta myös tutustumaan siihen paikalliseen kulttuuriin. Nämä jokaiset merkit tai aistilöydökset, nehän tuli dokumentoida jollain tavalla ja meillä oli kuvia ja videopätkiä ja joitain äänitteitäkin, muun muassa, no siis siitä kaskasistahan siitä nyt on niin kuin äänite sekä video samassa. Ja näistähän tuli nyt sitten laittaa yhteen se kollaasi. Mutta ohessa on nyt sitten mun kokoamani kollaasi näistä kaikista. Olkaa hyvä. Herra Jumala, Herra Jumala, Herra Jumala, Herra Jumala. Seuraavat haasteethan meillä tulee sitten olemaan tuolla Sardinian saarella, joka on niin kuin Sisilian luoteispuolella, pohjois-kautta luoteispuolella. Ja ensimmäisenä siellä on meillä vuorossa sitten Cagliari. Ja odotan hyvin mielenkiinnolla, että mitä tuleman pitää. En ole aikaisemmin käynyt kohteessa. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin siellä se kulttuuri on ihan todella superperinteistä ja ehkä jopa vähän sellaista niin kuin konservatiivista. Miten mä mahdan sulautua sinne joukkoon?
Puhuuko siellä yhtään kukaan englantia, koska tuntuu, että täällä Sisiliassa ei sitä hirveästi puhuta. Mitä mulle oikein mahtaa käydä, selviää seuraavissa jaksoissa, niin teille kuin myös minulle.